Kiitos Hanna ja Ville. No niin. Tampere Filharmonian ensi kauden ohjelma on siis tänään julkistettu. Kertoisitko sä Juha meille jotain siitä, kun sä oot kuitenkin intendenttinä ollut mukana suunnittelemassa tätä kautta, vaikka nyt et sitten enää olekaan intendentti, mutta olet ehtinyt tämän kauden kuitenkin suunnitella. Joo, mun mielestä on tulossa tosi hieno kausi. Tämä on toki täysin subjektiivinen mielipide, mutta seison tämän mielipiteeni takana vahvasti. Meillä on tämmöinen ohjelmatyöryhmä, joka rakentaa näitä kausia. Siinä on Santtu totta kai mukana, konserttimestarina Pekko Pulakka, ensimmäisessä Käyrätorven äänenjohtaja Aleksi Mäkimattila ja sitten soolosellisti Joona Pulkkinen. Tämmöinen neljän kopla, joka näitä suunnittelee. Ja tuosta voisi ehkä nostaa kolme semmoista teemaa, jotka sieltä aika helpostikin pystyy hahmottamaan tuosta tulevasta kaudesta 2021-2022. Ensimmäinen on, jos sieltä ottaa vaikkapa nämä suuret sinfonikot ja suuret sinfoniat. Et siellä on Mahlerin ensimmäinen 6. ja 7. sinfonia, Brucknerilta löytyy 4. ja 7. sinfonia. Eli ollaan tavallaan semmoisen niin kuin romanttisen, myöhäisromanttisen siitä ehkä sitten 1900-luvun alkupuolen musiikin parissa, jossa tämä orkesteri on varmaan niin kuin tai yksi niin kuin tämän orkesterin vahvuuksia ja vahvalla niin kuin alueella ollaan. Ja on siellä sitten muistaakseni myös Tchaikovskin 6. ja Brahmsin 2. sinfonia, tämän tyyppisiä ohjelmia, jos niitä nyt siis saa koronan aikana soittaa. Toivottavasti. Ja sitten, no katsotaan, joo. Sitten siellä on suomalaisia suuria kapellimestareita. Santun lisäksi Hannu Lintu, Sakari Oramo, Mikko Frank. Sakari Oramo johti Tampere Filharmoniaa vuonna 1997 viimeksi, eli paljon on vettä virrannut Tammerkoskessa viimeksi, kun Sakke täällä kävi. Se on semmoinen toinen aika niin kuin selkeä linja. Ja sitten kolmas voisi olla sitten se, että suomalaisista säveltäjistä on koottu tämmöinen oma kokonaisuutensa. Liittyy siihen, että Joonas Kokkonen täyttää nyt 100 vuotta tänä vuonna, tai hänen syntymästään tulee 100 vuotta tänä vuonna. Ja Joonas Kokkosen varjossa eläneitä tai hänen perillisiään sitten esitellään myös, ehkä tämä varjo on vähän huono sana, mutta hänen perillisiään tietyllä tavalla se suomalaisessa sävelyskentässä. Kaija Saari, Aho Magnus Lindberg, Esa-Pekka Salonen, Jouni Kaipainen, tällaisia säveltäjiä, jotka on sitten niin kuin asettuneet aika vahvasti tämmöisen suomalaisen ja kansainvälisen niin kuin taidemusiikin säveltämisen kaanoniin nyt sitten viime aikoina. Ehkä nämä kolme linjaa saattaa olla sellaisia, jotka sieltä aika helposti löytyy. Ja totta kai löytyy venäläistä musiikkia, löytyy viiniläisklassismia, mitä nytkin äsken kuultiin tuossa. Että tällaisia erilaisia ajatuksia. Erilaisia linjoja. Mitäs sitten tämä kamarimusiikkipuoli? Haluatteko siitä kertoa? Joo. Jos Juha puhuu neljän koplasta, niin meilläpä on kamarimusiikissa 5. kopla. 5. kopla, okay. Eli sehän meidän kamarimusiikkisarja on täysin semmoinen muusikkolähtöinen, eli muusikot itse ehdottavat niitä kappaleita, joita haluavat nimenomaan täällä soittaa meidän yleisölle. Ja meillä on semmoinen 5 hengen ryhmä, jossa on myös säveltäjä, meidän muusikoiden valitsemat muusikot ja säveltäjä Minna Leinonen ja minä. Ja me sitten aina niistä valitsemme ja muokkaamme semmoisen mielestämme hyvän ohjelman. Ja tämä ohjelma on muiden tekemä viime kevääksi. Niin, meillä on uusi työryhmä, joka vaan nyt totesi, että on niin hyvä ohjelma, että koitetaan siirtää tämä nyt niin, syksylle. Niin, ette päässeet niitä nyt ei, esittämään. Niin ei, vaan tämä on viime keväälle suunniteltu ja nyt me iloksemme ja saamme sen sitten kuulla syksyllä toivottavasti niin. ja tammikuussa myös. Ja se täytyy vielä tietysti mainita, että meidän Faunien iltapäivä kamarimusiikkisarja täyttää tänä vuonna 25 vuotta. Eli neljännesvuosisata on tullut täyteen ja sitä kannattaa jollain tavalla juhlia. Mietimme vielä miten. Joo, no varmasti on. Juhlan aihe kyllä. Onko nyt niin kuin kevään ohjelma on nyt sitten vielä suunnittelematta kamarimusiikin? Kyllä joo. Vai? Se tehdään sitten niin, että syksyllä laitetaan taas hakukäyntiin, pyydetään muusikoilta ehdotukset. Ja muusikat ja sitten, miettii sitten, joo, mitä he haluaisi soittaa. Se on sitten taas yllätyksiä täynnä toivottavasti. No niin. Niin kuin tämä syksykin. Hienoa. Ja sittenhän te olette nyt korona-aikana kuitenkin tehnyt näitä tämmöisiä erityiskohderyhmille tehtyjä konsertteja. Joo, ehkä kaikkein hauskin on ollut osana Tampereen
kaupungin taidekaarikulttuurikasvatusohjelman pilottia, pienten lasten taidekaarta, minikonsertit päiväkodeissa 5-vuotiaille lapsille eli viskareille. Niitä on ollut soittamassa meidän pienet yhtyeet, duot ja triot, jossa muun muassa Hanna oli mukana. Ja ne on ollut tosi hauskoja. Ihan oikeasti live-konsertit, meidän ainoat tänä keväänä. Aivan suora kohtaaminen, yhdessä soittaminen, laulaminen, tanssiminen ja muu siellä konsertissa. Niin ne on ollut aikamoinen menestys. Muutenhan on ollut vaan striimikonsertteja nyt, eikös niin, että ei ole livenä muuten päässyt orkesteri esiintymään. Joo, striimeillä on menty aika pitkälle. Nyt on ollut huhtikuussa ollut suoria lähetyksiä. Nyt tässä toukokuussa sitten lähetetään myös niin kuin vähän jälkilähetyksenä niitä, mitä ei ole ajettu ulos aikaisemmin. Että okay. Ne on niin kuin ne on ensi esityksiä, mutta ne ei ole nyt suoria, mitä nyt sitten toukokuussa. Vähän jemmattu sitten. Joo, vähän piiloteltu, mitä on aikaan saatu ja nyt ajetaan niitä onko ulos. Onko vielä tulossa tässä nyt vielä toukokuussa? On, eikö tällä viikolla tule ja ensi viikolla tulee ainakin. Ja, ja kyllä niitä on tulossa niin tämän toukokuun sitten loppupuolelle asti. Kyllä. Hienoa, joo. Siellä on tosi hienoja konsertteja. Nehän kesäkuussa ne poistuu ainakin osa. Et suosittelen lämpimästi esimerkiksi Santtu Matiaksen johtamana Tsaikovskin vitosta, viidettä sinfoniaa. Se on aivan huikea. Niin, vitonen. On, todella. Sitä on nyt mennyt paljon. Joo. Joo, mutta ensi kausi on suunniteltu nyt sitten ihan, että olisi live-konsertteja. Joo, on. Meillä on syksyllä kyllä B-vaihtoehdot olemassa, että on rakennettu sit pienemmät kokoonpanot. Jos käy niin, että ei saada näillä suurilla mennä, niin sitten, mutta rehellisesti sanoen, siitäkin tulee aika hyvä kausi, jos menee niin kuin niin. En tosiaan toivo sitä, mutta sekin on aika fiksusti suunniteltu. Et sit, niin ne on myös ne pienemmät konsertit aika hyviä, eli ne on niin kuin 2 konserttia samana iltana, 60 minuuttia ja vähän pienemmillä kokoonpanoilla. Mutta selkeästi, tai kehtaan sanoa, että nekin on aika toimivia. Eli joka tapauksessa on hyvää tulosta. Joo, kyllä. Pitäisi olla kyllä. No niin, aivan. Mahtavaa. Ja Santullakin on sulle tulossa monta konserttia nyt sitten, tai johdat monta konserttia kanssa ensi kaudella. Joo. Puistokonsertista. Puisto on yksi mun suosikkeista ollut aina. Se on varmaan kaikkien suosikki. Joo, kyllä mä. Mutta niin, mitäs niitä 4, niitä nyt on? Mitäs siellä oli tulossa Verdiä ja Bruckneria ja... Joo, Verdi piti ottaa takas, koska se oli niin toivottu konsertti, tämä Verdin Requiem. Ja mä tykkään siitä, siis aina Verdin musiikki on hienoa. Oliko se jotenkin niin, että se jäi sitten justiin koronan takia? Niin, koronan takia seuduttiin, kun siinä on niin iso kokoonpano lavalla sitten. Ja mietittiin silloin Juhan kanssa, että olisiko se ollut, että vaihdettaisiin Mozartin Requiemiin, mutta ajateltiin, että ei se kuitenkaan sitten sitä niin kuin korvaa. Niin sitä ajateltiin, että otetaan takaisin tämä Verdi. Ja kuoroakin on kiva nähdä pitkästä aikaa, että siitä on jo aikaa, kun kuoro on meidän kanssa mitään tehnyt, että joo. Senkin takia niin kuin tärkeä. Joo, ja solistit. Onko siinä on ihan sama kokoonpano nyt kuin mitä silloin viime keväänä oli tarkoitus, se näin? On. Joo, on. Pääsette ihan samalla porukalla kyllä tekemään. Joo, hyvä, että ne on saatu. Tämä on justiin tuotannolle hirveä ja siis näille hemmoille paha nakki, kun nyt pitää sitten katsoa ne solistit ja ne, ketkä on jo buukattu silloin, niin sitten, että saisi saman castin niin uudestaan. Varmaan niin aika tämä haastava. Tuottaa kyllä näille melkoisesti päänvaivaa. Mä oon katsonut sitä ihan ympäri maailmaa, niin nämä intendentit ja planning chefit, niin ne joutuu aika paljon olemaan niin kuin sairaslomalla tämän takia. Voi ei. No joo. Ja Juhakin vaihtoi firmaa. Nyt rupeaa paljastumaan. Mikä oli syynä mihinkin, mutta kyllä mä ajattelin, että sitten kun korona on ohi, niin mä piiloudun vaikka mökille viikoksi ja mä en näe ketään. Kyllä. Toisin kuin kaikki muut. Joo. Sitten mä kuulin, että sä et ole Bruckneria aikaisemmin johtanutkaan, niin mitä sä lähestyt nyt niin tämmöistä uutta? Niin, no mä tajuin, että mä menin tähän samaa halpaa kuin mitä moni muu niin kuin nuori, että ajatellaan, että se ei sovi nuorille kapellimestareille. Mutta ja mäkin niin kuin uskoin sitä, niin en mä niin kuin ollut yhtään, mä enkä katsonut Brucknerin suuntaan, enkä niitä partituureja, mutta sitten kun sitä katsoin, niin se musiikkihan on periaatteessa niin simppeli, että kysymys on vaan siitä, että kun sitä ei niin tarvitse tehdä mitään, vaan olla käytännössä tunti tekemättä mitään. Niin siksi se on niin kuin sanottu, että se on vanhojen miesten niin kuin tulkinnat ja ne niin kuin toimii. Totta kai mä vähän liioittelen sitä, mutta se on nimenomaan mun mielestä semmoinen, että
mitä vähemmillä elkeillä sä aloitat sen, niin sä voit lopussa näyttää sen viimeisen forten vähän kovempaa. Mutta muuten se soittaa aika paljon itse, ja tämä se just on, että kun sitä haluaisi vaikuttaa liian paljon orkesterin tekemiseen, mutta kaikista paras Bruckneri tulee silleen, että se soitetaan, ja se soittaa itseään, se on tarkasti merkattu, miten se tehdään. Ei siihen voi oikein lisätä niin paljon mitään. Mutta miksei kokeilla nyt? Niin. Olla tekemättä niin paljon yhtään mitään. Tammikuussa sitten kuullaan, että miten se onnistuu vai? Joo. Kyllä. Täällä on muuten tullut chattiinkin kysymys. Chatissa voi siis tosiaan lähettää kysymyksiä. Täällä on kysytty, onko Santtu johtanut Sibeliuksen 4. Suomen ulkopuolella? Ja jos on, miten yleisö otti vastaan? Ootko sä johtanut? Mä oon Göteborgissa sen tehnyt. Kyllä. Siellähän se tunnetaan ja sitä osataan arvostaa, mutta en mä uskalla sitä kyllä viedä muualle. Minkä takia? No, kyllä sitä ihmiset ihmettelee, että se musiikin rakenne on aika semmoinen, ei siinä ole niinku mitään mistä nauttia, mutta se pitäisikin ottaa siis lähinnä silleen, että kun ottaa oikein päähän ja on synkkiä ajatuksia. Mutta onko se nyt sitten kiva jättää se jengi sen konsertin jälkeen sinne saliin silleen, että ne miettii niitä, niin se ei oikein ole soveliasta. Tietysti voisi niinku koronan jälkeen tehdä tommosen, mutta mun mielestä se pitäisi sit ohjelmoida silleen, että se aloittaisi konsertin ja sitten joku toivoa luova kappale siihen loppuun. Muuten se olisi vähän... No, siitä varmaan ymmärsitte. Niin, kyllä, joo. Niin. Eli siinä on Eijalle nyt vinkki sitten jo seuraavaan kauteen. Sellainen Sibelius-konsertti siihen päälle 5, siinä olisi sitä toivoa sitten. Aloitatko koko kauden 4? Tai päätät? Tai tehdäänkö ylläri, että yleisö tulee kuuntelemaan ihan jotain muuta ja sitten Santtu johtaakin Sibeliuksen 4. Joo, näitä ylläreitä on muuten tehty joskus, siis, että jätetään paljastamatta ohjelman toinen puoli tai näin. On orkesterit kokeillut sellaista, sehän voi olla ihan mielenkiintoista. Puistokonserttiin. Niin, 4. puistokonserttiin, olisiko siinä? Mitenköhän siinä? Yllätystä. Miten pyydetäänkö sulta muuten Sibeliusta paljon sitten, jos se ulkomailla johdot tai... No aina silloin tällöin joo, mutta kyllä ne kaikkea muutakin pyytää, mutta totta kai niinku, varmaan suomalaiset kapellimestarit se jotenkin omaksuu helpommin, niin sitten ne luottaa, että no ehkä sitten saadaan semmoinen oikea Sibelius, mutta tämähän ei mitenkään pidä paikkaa. No just mietin, että oletko sä sitä mieltä, että vaan suomalaiset voi soittaa tai ei. Niin. En missään tapauksessa oikeastaan. Joo, no sit siellä on tulos näitä nuorempia suomalaisia säveltäjiä. Sullakin taisi olla Salosen, Hesa-Pekka Salosen musiikkia sun konsertissa tulossa. Ja mitäs sä tykkäät ottaa? Nyks sulla ainakin joo. On. Ja mä en muista, ei ole Kokkosta tainnut olla nytten. Me otettiin ne pois. Joo, niin näin. Joo, me vain pohdittiin sitä, että Kokkonen vai Salonen. Niin. Kun just näin. Ja sitten lähdettiin ottaakin sitä Salos-linjaa nyt. Niin. No Salosen musiikki mä oon jonkin verran johtanut, että nämä kaikki sen niin kun, ikään kuin pienemmät kappaleet, siis, tai oikeastaan niin kun kokoonpanoltaan suurimmat, mutta nämä niin kun LA Variations ja nyt mä halusin sitten LA, niin nyt otetaan sitten New York. No, niin just. Niin, että mä haluan opetella ne molemmat kappaleet. Niitä aika paljon Amerikassa soitetaan. Itse asiassa Esa-Pekan musiikki on hyvä siksikin tuntee, että Philharmonia Orchestra Lontoossa, niin Esa-Pekka ei oikein saanut kunnon läksiäisiä nyt tämän koronan jälkeen. Niin mä ajattelin jossain vaiheessa, että mä tekisin sitten Esa-Pekan musiikkia niin kuin konsertin hänelle soittamalla sen teoksia siellä yhden konsertin verran. Sä oot siellä nyt ylikapellimestarina sitten. Joo, nyt syksystä. Syksystä eteenpäin, joo. Teetkö monta konserttia siellä? No, vitsi, kun mä en noita sopimuksia koskaan muista, mutta kyllä monta. Niin. Ja kun heidän konsertit ei jää pelkästään näihin, mitä soitetaan Royal Festival Hallissa, vaan sit siihen kuuluu myös kaikki kiertueet, mitkä on niinku suurimman osa, että se orkesteri kiertää
että se on vähän sellainen mustalaisorkesteri, että siellä on niinku kotipaikka, sekään ei ole oma, sitä vuokrataan. Ja siksi harjoituksia pitää siellä olla mahdollisimman vähän, koska ne vuokrat Lontoon keskustassa on aika kallis tämmöisestä konserttisalista. Niin sitten me mennään johonkin bunkkeriin, harjoitellaan siellä. Sitten kenraali soitetaan siinä, että se on niinku yksi päivän vuokra. No mistä mä nyt tähän pääsen sitten? Mitä sä kysyit äsken? Niin, eli puhuttiin vain, että sä oot ylikapellimestarina siellä nyt sitten, ja sekin sitten vie sun aikaasi tietysti. Niin, aivan siihen, että se orkesteri kiertää, eli se niin kuin perustuu tähän, että kuinka monta konserttia tehdään, niin muusikot saa siitä palkan. Niin me ollaan käytännössä koko ajan ulkomailla sitten, että tehdään pistokeikka Italiaan, tullaan takaisin, no seuraavana päivänä lähtö Saksaan, tehdään siellä 2 päivää ja sitten tullaan takaisin. Elikkä niin vastauksena, että siellä on konsertteja hyvin paljon. Mutta se pitää orkesteri myös aika kivasti vireessä, että ei siinä niinku jäädä voivottelemaan, että on vähän tiukkaa. Vaan konsertti on konsertti ja niitä tehdään. Joo. No, mites jos tuohon ohjelmaan vielä palataan, niin kokosta sä nyt siis et johdakaan nyt sitten, että... Mutta siellä oli Straussia, kun oli tulossa, Don Quixote sulla, ja sitten oli tosiaan se Beethovenin 9:kin. Niin. Aika tämmöisiä isoja teoksia tosiaan. Niin, no nyt koko korona-aikaa ollaan tehty vähän tällaisia pikkusia teoksia. Nyt se on kiva taas sit palata siihen, että miltä tuntukaan se, että on 8 bassoa vaikka. Joo, ja kuorot. Että se on, toi korona-ajan koko ohjelmisto on ollut vähän semmoista hankalaa, että sieltä ei, tulee vähän semmoinen, että nyt pitää sovittaa tämä kappale, ja nyt pitää toi laittaa, ja sitten vähän yritetään tehdä isompiakin kappaleita, mutta sitten se ei ihan toimikaan niin kuin balanssin takia, ei kuulosta niin kuin sopusuhtaiselta, että nyt sitten mikäli päästään, niin mahtava tehdä semmoista, missä on käytetään kaikkea. Että siellä on ihmisiä, ketkä on ollut vuoden niin kuin soittamatta. Niin, aivan. Kun ei ole tarvittu kokoonpanossa. Niin, pieniä orkesterikappaleita. Niin. Paljasta kaikkea. No joo. Me ollaan Tampereella, no niin. Mä nappaan tuosta kiinni, me ollaan Tampereella sikäli oltu onnellisessa asemassa, että sali on sen verran suuri, että sinne on pystytty rakentamaan näillä koronan turvaväleillä, niin kuin nyt tässäkin ollaan turvaväleillä, niin, aika isoja kokoonpanoja sitten kuitenkin. Et me ollaan, muistaakseni se on, Eija korjaa jos mä oon väärässä, mutta noin 70 muusikkoa me on pystytty saamaan saliin niin kuin turvaväleillä. Ja sitten viime syksy, kun pystyttiin vielä kuitenkin toimimaan niin, että me saatiin sisään edelleen turvaväleillä niin yli 800 asiakasta, niin se oli Suomen oloissa. Ja itse asiassa lähin paikka, missä näin pystyttiin toimimaan, taisi olla Espanja. Niin että me ollaan niinku pystytty Tampere ja sitten Espanja, niin ollaan oltu nyt sitten niinku samalla niinku asiakasmäärillä sisällä. Ja siinä välissä sitten ollut vähän pienempää. Et sikäli ollaan niinku pystytty toimimaan tosi hyvin ja siitä saadaan kyllä olla hyvin kiitollisia. Onko Tampere-talo niinku poikkeuksellinen jopa? No on se siis siinä mielessä joo, että se on niin iso salina. Ja sitten lavanahan se on, ymmärtääkseni se on Suomen suurin siis kummassakin, siis sekä yleisökapasiteetilta että sitten lavankooltaan, niin se mahdollistaa huomattavan paljon enemmän kuin moni muu sali. Ulkomaalaisia vieraita, kun tulee solisti ja kapellimestari ja heidät ensimmäisen kerran vie saliin, niin että vau, kuinka paljon tänne mahtuu. Kuinka paljon Tampereella on asukkaita, kun he on tulleet tuolta lentokentältä näiden metsien läpi tänne, niin kuinka paljon täällä on asukkaita? 240 000. No, kuinka paljon täällä käy konsertissa, että he odottaa, että siellä on sit salissa semmoinen muutama sata ihminen ja sitten siellä onkin sali täynnä. Se on aika hienoa kyllä. Joo, tämä on kyllä niin kuin, mäkin olen tämmöinen junan tuoma, niin se täytyy sanoa, että se on kyllä aika poikkeuksellista mun mielestä, että täällä niin kuin orkesteria arvostetaan ja ylipäätänsä kulttuuria arvostetaan tosi paljon tässä kaupungissa. Tämä on kyllä niin kuin vähän hämmentävääkin ehkä. Tietyllä tavalla, että kuinka korkealla niin kuin eri laitokset tai kuinka korkealle eri laitoksia täällä arvostetaan. Mahtava tilanne kyllä. Mites sitten säkin oot saattu joutunut sitten striimikonsertteja johtamaan, kun ei ole ollut mahdollista nyt sitä yleisöä ottaa, niin miten se eroaa sitten
siitä, kun että olisi se yleisö siinä. Varmaan siis eroa voisin kuvitella. No, ei ihan samanlaista se tekemistä ole. Kyllähän se, että siinä on vähän hölmöolo sen jälkeen, kun se kappale loppuu. Että, no. Että tuli soitettua. Tuli vedettyä. Että mäkin huomasin sen, että mä, milloin se nyt viimeksi mä täällä olin, että sitä just vietittiin vaimoni kanssa, että mä lähdin 6:30 kotoota. Kun normaalisti mä nyt lähden silleen, että mä oon tunti vartti ennen siellä ja niinku hakee sitä fiilistä ja katsoo ikkunasta, kun väki kävelee sisään. Mut nyt mä siinä tein jotain varmaan puuhommia tai jotain ja sitten, että no kello on 6:30, että mä lähden. Nappasin vaan keikkavaatteet näin mukaan, menin autoon, ajoin sinne, kävin vetää ja lavalta suoraan autoon ja takas. Että siis semmoinen, että kävin vetämässä, niin on just semmoinen fiilis. Koska, siis joo, kyllä se orkesteri siellä on ja niin kuin näin, mutta se semmoinen kaikki euforia siitä niin kuin vähän jää pois. Ja, no, ihan hyvin meni, ei mitään, mutta mä menen nyt himaan. Niin, niin. Ja se on yleisö, mikä se, niin kuin, et sitten kun se tulee se semmoinen spontaani reaktio, että hei vau, te teitte ton ja hienosti ja oli kiva katsoa ja kuunnella ja näin. Näkee ihmisiä, kun ne on niin kuin saanut, mitä ne on tullut hakemaan. Ja niin. Että niin, edes olut ei maistu hyvältä sen jälkeen. Sen mä oon huomannut, koska sulla on jäänyt oluita jääkaappi. Niin. Yleensä mä otan aina konsertin jälkeen, kun on, siis tommone, on yleisö ja näin, niin siinä maistuu yksi kylmä hyvältä, mutta enpä ottanut nyt sitäkään. No, toivottavasti pian nyt pääset taas sitten ottamaan sen oluen konsertin jälkeen. No, joo. Joo, mutta sä oot ehtinyt nyt olla sitten kotonakin vähän eri tavalla varmaan kuin... Vai no pikkusen noi... enemmän, joo. Kyllä mä oon silti tehnyt ja mennyt, että ei se niinku... Mutta nyt sitten se matkustaminen meni niin hankalaksi, että mä itse sanoin itselleni, että nyt mä pidän kesälomaa niin kauan, kunnes sitten taas paikat avataan. Joo. Eli mä sitten peruin näitä juttuja, koska nyt oli sillä tavalla, että kaikki lennot aina lähti 7 aamulla tai 11 illalla Helsinki-Vantaalta. Hmm. Että ne on nyt koronan takia järjestetty jostain syystä niin. Ja sitten se aina menee jonkun maan kautta, jos pitää päästä johonkin kohteeseen. Että kun Espanjaakin meni, niin ensin Zürich. No sitten siellä 6 odotusta ja sitten sieltä Espanjaa. Ja sitten kävi niinkin, että mä olin menossa... Minne se oli nyt? Ranska. Joo, Ranskaan. Joo, Pariisiin. Ja sinne mentiin Saksan kautta. No. Pariisiin oli, että 72 voimassa oleva koronatesti näin. Yeah. No mä lähdin täältä 3:00-4:00 ajamaan sinne Helsinki-Vantaalle ja kun mä menen sinne, että joo, määränpää Ranska. Niin joo, mutta sä lennät Saksan kautta, että sieltä on tullut tänään määräys tai eilen, että 48. Joten mä en pääse sinne Saksaan. Niin. Joo. En mä pääse Pariisiinkaan. No mitäs sitten kävi? No sitten saatiin seuraavalla päivällä myöhästytä, että otettiin harjoitus pois ja peruttiin se seuraavakin päivä, jolla mä sain sitten uudet lennot buukattua. Ja sitten mä jäin Helsinkiin yöksi, mä pääsin seuraavana päivänä lähteä sitten Finnairin toisella lennolla sinne, mihin se sitten taas kävikin se mun edellinen koronatesti. Niin, eli se oli sitten suora. Niin, se oli sitten suora. No, on kyllä hankalaksi niin mennyt. Joo, toi on ollut aika jännää kyllä Eijankin kanssa, kun on niitä yritetty saada sitten taas Suomeen näitä kapellimestareita, niin kyllä se meillä on ollut nytten, itse asiassa meillä on ollut mun mielestä aika hyvä systeemi. Alle 72 oleva koronatesti Suomen rajalla sisään, siinä koronatesti 3 tai 72 aina, sitten siinä sen jälkeen vielä karanteenissa, sitten 3. testi ja sen jälkeen olet vapaa toimimaan sitten niin kuin täällä ja harjoituttamaan. Et se on ollut aika tiukka syyni, mikä on käyty aina läpi jokaisen kanssa, joka tänne on tullut niin kuin korona-aikana. Mutta ehkä se on sitten kannattanut, ei ole ainakaan käynyt yhtään mitään tähän. Täytyy tietysti koputtaa puuta, mutta ainakaan tähän mennessä ei ole sattunut sitten mitään altistumisia.
Tämä on ollut ihan loistava järjestelmä, kun on kuullut orkestereilta Ruotsista, miten on käynyt. Niin siellä on ollut ihan oikeasti tapauksia, että suurin piirtein koko jousisto on sairastunut, ehkä kapellimestarikin ja vielä internetti päälle. Eikö teillä ollut Göteborgissa? No meillä oli just se, että se, mä olin ensin viikon karanteenissa Ruotsissa. Sitten me tehtiin harjoitusviikko, mutta tai sen konserttipäivänä, niin sitten selvisi, että siellä on 9 ihmistä saanut koronan, niin sitten se peruttiin koko homma. Joo, näin se menee. Joo, kyllä. Täällä on taas chatissa kysymys. Onko Martin Grubinger kirkkarissa solistiksi? Oli upeaa soittoa muutama vuosi sitten. Martin ei ole nyt tulossa. Ja sitten tässä on vielä semmoinen vaan, mikä on harmi juttu, että Martin Grubinger on aikonut vaihtaa alaa kokonaan. Eli siitä tulee tutkija, historia, siis että mikä tämä on, tämä arkeologi. Okei, no niin. Joo. Selvä. Ei ole siis ihan nyt heti tulossa, ellei täältä löydy hyviä kaivauksia, että täytyy katsoa tuosta. Jos voisi yhdistää niin, jotenkin vasta. Vaikka. Niin. Joo, mutta eipä mulla oikeastaan mitään sen kummempaa nyt ole tässä mielessä. Tietysti onkohan meidän muusikot tuolla vielä paikalla. Voisi olla kiva heiltäkin kysyä, että miltä on tämä korona-aika nyt tuntunut muusikon näkökulmasta ja orkesterisoittajan näkökulmasta. No, aika lailla samoja mietteitä, että vähän poikkeavaa aikaahan tämä on ollut, mutta pyrkii mahdollisimman hyvin virittäytymään konserteihin, mitä pystyy ja valmistautumaan. Mutta kyllä sitä nyt odottaa just tämä seuraava kausi, niin toivottavasti pääsee sitten soittamaan näitä isompia teoksia, että sitten orkesterissa ja yleisössä niin kokee sen koko ison sinfoniorkesterin sointi kuin kylvyn sitten. Mutta tekin olette vähän pienemmissä kokoonpanoissa sitten esiintynyt vaan. Joo, kyllä. Ja se on ihan... Joo, ja se on ollut ihan semmoista niinku vaihtelua ja toisaalta se on tärkeätäkin soittaa just viiniläisklassista musiikkia, sitä sitten pienessä, kun on pieni kokoonpano, niin sitä voi niinku eri tavalla eri asioihin keskittyä, siihen keskinäiseen kuuluvuuteen ja reagointiin, että se on niinku omalla tavallaan kehittävää kyllä ja mutta kyllä se on hyvä sitten saada niinku isompaakin ohjelmistoa siihen aina sekaan sitten jatkossa. Onko tuossa tulevassa kaudessa jotain tiettyä ohjelmistoa tai konserttia, mitä erityisesti odotatte, että pääsette soittamaan? No kyllä mulla ainakin ekana sieltä tulee hienoja kapellimestareita tietysti meidän ylikapellimestarin lisäksi, että innolla odotan just Sakari Uramoa ja Hannu Lintu, Mikko Frank ja sitten tämä Malin Bruman, ruotsalainen viulistin liideri, niin hänestä on kuullut myös paljon hyvää, niin tosi mielenkiintoista päästä tekemään. Ja samoja mietteitä kuin Pekolla, että kiva päästä taas soittamaan kaikkea isoa, vaikka on kyllä tosi kiva ollut soittaa tämmöistä vähän kevyempääkin ja tosi kehittävää on sekin. Eli nyt on isojen teosten vuoro. Joo. Sitten taas. Hyvä, mutta otetaan tähän lopuksi vielä musiikkia. Mä nyt haluan kiittää meidän vierailijoita. Kiitos paljon, että pääsitte tänne ja kiitos muusikoille ja kiitos yleisölle siellä kotona. Kuunnellaan tosiaan lopuksi vielä Sibeliuksen Souvenir opus 79 ja sen esittää meille Pekka Pulakka ja Ville Hautakangas. Olkaa hyvät.